Se loisti! Älä nyt noidu siinä. Noitahan suojaloittuu, niin ei käy kuinkaan. Everybody understands these demons here. What are they saying? Kauppaa nää ei oo vissiin tulos käymään. Jos ei ymmärrä ja aseet on käynnissä, niin My child! varoita. Sinäkö haluat tapella ensin vai? Esille! Mitäs väki Vi måste sanoo? ta dem från båda så det är Deusfult! Jos saamme heitä tämä ensimmäinen sankari, niin ei tuu sotureille edes hiki. Mä hoidan itse. Ei se näytä kovalta kavereita, Näytäs päällikkö sille! Tommonen joku pikkumies. Komeestilla on kamppeet, mutta ollaan täällä nyt sotapaidassa itsekin. My child! Bless you! The name of the Almighty God and His ever-expanding empire! Fight on God! Deusfult! Tämä on ainakin tapoja. Hyvä päällikkö! Noniin! Lähettekö jo suosiolla? Meillä on vahvemmat jumalat. Rest easy, my child. God has promised you 70 virgins, and He will grant them to you. On se seuraava. Vad han pratar om, jag förstår ingenting. Men han har visat att det är alla demoner som alarm! Älä tappelemaan tule! Demoner! Kyllä ne sotia haluaa. Warrior Savior will now command my undying legions of God to the total victory of God! Hiljaa noita! Käykää päälle miehet! Toinen rantaa! Ajetaan meille! Why so God has forsaken me to the mercy of these naked barbarians? God, grant me mercy! I have served your will! I have killed thousands of my purpose! No niin, mitäs laiva? Onko siellä saalista? Menkää joku katsomaan. Nyt katsoo, kun olisi siellä jotain. En oo katsonut vielä. Vieraan hyökkäät on saatu lannistettua. Markkinat voi jatkua. Joo, jatketaan kauppaa. Tuolla on mulle lisää kauppatavaraista. Kaivakaa povesta, niin tulee myyntiin. Joo, se on pikkasen riakaleina, mutta... Tässä jotakin vielä saadaan. Ikkirättiä sen muista. Mitäs laivassa siellä on tavaraa täällä? Viinitynnyreitä ainakin. Olivatko meillä viiniä tuomassa?